Ruotsi aloitti Zürichin ottelun erittäin voimakkaasti ja tässä ykköskentällinen nyt toisen kerran jäällä. Mudin ottaa kiekon ja nostaa sen suoraan maaliin. Näin ajassa 4-0-5. Ruotsi siirtyy 1-0 johtoon. Ja Torontosta apuun tullut Modin maalintekijänä, mukana myös siinä Sundin ja Niklas Sundström tässä ketjussa. Ja vain 39 sekuntia ehtii kulua, kun siellä Dalén kaadetaan. Sitten lähtee syöttö ja Falk lopulta maalintekijänä. Husko Hevelid ovat syöttäjänä. Husko antaa sieltä maalilta Hevelidille. Hevelid ottaa puolustajan pois ja näin tekee Falk 2-0. 4.44 oli pelattu, eli 39 sekuntia edellistä maalista, ja lisää tulee, kun siitä Bergqvist pääsee huitaisemaan Mikael Johanssonin syötöstä hyvin pienestä kulmasta kolmannen maalin, ja vain 40 sekuntia ehti kulua edellisestä, 5.24 pelattu. Sitten tulee erinomainen Renbergin syöttö Jörgen Jussonille, ja näin 4-0 ajassa 5.49, ja näin kaikki Ruotsin neljä ketjua ovat tehneet maalin. Renberg ja Jönsson, 5.49 pelattu ja 4-0. Tämä oli myös ensimmäisen erän tulos. Nyt ollaan toisessa erässä ja Ruotsi pelaa ylivoimaa. Hevelid, Ölund ja Ölundin luja lyöntölaukaus uppoa maaliin. Viides maali Ruotsille ylivoimalla ajassa 24.05, eli 4.05 myös tätä erää pelattu, kun Ruotsi avaa tässä erässä maalivana. Nyt pelattu 17,5 minuuttia, kun Ranska saa hyökkäyksenä. Monet ottaa kiekon tuosen maalille ja siellä Solaa pääsee sohaisemaan ensimmäisen kiekon Salon selän taakse ajassa 17.31. Ruotsi tekee kolmannessa erässä vielä yhden maalin Mudin tekijänä ja voittaa helposti avausottelun 6-1.